most beautiful day I have seen in my life. It's a banana now. Next to a banana. Moikka! Tässä videossa me tehdään tämmöinen valmistujaisluukki, kun minä olen nytten 9. Me tehdään tämmöinen valmistujaisluukki, koska mähän oon nyt peruskoulu viimeisellä luokalla, eli 9. Tästä sitten pitäisi jatkaa opintoja. Itse oon hakenut lukioihin, joten toivottavasti minä pääsen niihin lukioihin, tai siihen lukioon, mihin minä haluan, koska sitä mä toivon eniten ja saisin motivaatio opiskeluun vähän enemmän. Mutta tää video on tehty yhteistyössä Prisman kanssa, ja mä sain ihan älyttömästi Miss Beauty Londonin meikkejä. Mä sain niitä, mä en nyt saanut enempää käteeni tässä, mutta siis tämän verran sain. Nyt mun olisi tarkoitus tehdä mun meikki pelkästään Miss Beauty Londonin meikeillä. Käytän tässä omia siveltimiä, mitä olen käyttänyt tässä sen muutaman vuoden varmaan, että pitäisikö vähän päivittää näitä meikkitavaroita. Miss Beauty Londonin meikkeihin ei kuulu rasvaa, joten... Voinko tätä sanoa haasteeksi? Mutta tän videon ideana on se, että mä käytän yhden merkin meikkejä ja katson, pystyykö siitä tulla hyvä lopputulos. Ja ainakin mulla on kovat odotukset, että tää onnistuu, jos ei mun niinku taidoista ole kiinni. Wow, te näette kaiken! Wow, mulla ei ikinä tullut poskeen finniä. Ja tää meikki on semmonen, että yleensä kun mä käytän meikkivoidetta tosi usein, niin tänään me ei laiteta meikkivoidetta. Kun kesä tulee, niin haluu kumminkin brunaa kasvoille. Niin välillä pitää olla ilman meikkivoidetta. En mä kumminkaan mene ihan ilman, että mä laitan tätä concealeria. Mä käytän nyt Miss Beauty Londonin tämmöstä silmäprimeria. Eye primer, ja mä kerron teille niin salaisuuden. Mä en oo ikinä käyttänyt silmä tätä luomiprimeria. Mä haluaisin keskustella teidän kanssa, mutta mun on vaikea keskittyä, kun mä teen silmämeikkiä. Onneksi mä luokittelen tätä tutoriaaliksi, koska jengi tekis kaiken väärin. Mulla on tämmönen Miss Beauty Londonin Glow Get M. Tämän minä teen ihan sormella! Onks tää hirveän shimmerinen? On se vähän. Sano, että vielä... Tää oli kai se highlighteri. Tämmönen Miss Beauty Londonin 4 todella pehmeää, blendettävää mattea ja shimmeristä puuteria, joka tekee sinun silmistä pop. Shine bright like a diamond. Otetaan tämmöinen häivytyssivellin, jossa näkee glitteriä vieläkin 8 värin paletista. Tätä ruskeaa sävyä. Tänään me ei tehdä cut creaseä, koska mä en ole henkisesti valmistautunut siihen. Otamme tämmöisen siveltimen. Laitamme tästä toisesta paletista ruskeaa kans, vielä tumminta sävyä. Tänään siis, kun kuvaan tätä, minulla ei ole valmistujaisia, että tässä kun mä meikkaan, niin mä voin miettiä, että mitä meikkiä mä aion laittaa siihen, koska se on hyvä tietää. Mulla ei ole smekkoa vielä. Niin, mulla tulee ihan sikakiire ja mulla on 9 tanssit. Ne on vähän niinku vanhat, mutta ei kumminkaan niin viralliset. Mut kumminkin, että meillä on ihan treenejä ja näin. Otan tämän saman siveltimen, mitä käytin ekana, ja sitten vähän blendaan niitä toisiinsa. Tai itse asiassa mulla on tämmönen nappipaletti, niin mä laitan itse asiassa se tästä. Ja mä laitan sitä niinkun tänne. Mä en tiedä mikä tämä on, mutta tänne laita. Ja aina kun kuvaa meikkivideo, niin on hirveät paineet. Voitte kommentoida tonne alas, mitä te tykkäätte meikkivideoista. Että haluaisitteko nähdä mieluummin jotain muuta? Tykkäättekö te näistä, että näitä tulisi joskus ja sitten tulee kaikkea muuta, vai näitä tulisi useammin. Sitten otan tämmöisen ihmeen siveltimen ja sitten mä blendaan tätä vähän lisää, koska tää on ihan puhdas. Mä en viitin ottaa tota, mitä mä käytin ekana. Okei, nyt mulla tulee kaikista pelottavin osuus. Nimittäin mä aion tehdä linerit. Ja en mitkä tahansa linerit, vaan mä sain myös ihan tämmöisen mustan eyelinerin. Ja mä aion käyttää sitäkin, mut sit mä sain tämmösen niinku glitter eyelinerin. Tää on ihan sikajees, mä olin ihan innoissani kun mä näin tän. Ja mun on pakko päästä käyttää tätä. Mä laitan sitä nyt ekana ja sit mä vähän rajaan tolla mustalla sitä. Tai mä en tiedä pitäisikö mä tehdä toiste päin. Mä sammutan kameran, koska tässä saattaa mennä hetki. No vähän eri tasolla, ei niin täydelliset. Color eyeliner. Musta tuntuu, että mä voisin laittaa tätä suoraan tähän päälle. No niin, nyt mun silmät ovat aika lailla valmiit.
mennään mun kasvoihin. Mä laitan tämmöistä Miss Beauty Londonin Perfect Base Face Primer. Tätä mä vaan laitan mun kasvoille. Mä en tiedä yhtään paljon tätä pitää laittaa. Ehkä enempää. Nää Miss Beauty Londonin meikit on ei-eläintestattuja. Tai niinku musta tuntuu, että joku saattaisi tulla kysyä tuolla kommentissa, että onko nää testattu eläimillä. Niin ei ole. Ja mä voin lukea teille, miten nää tuotteet on valmistettu, koska varmaan monta kiinnostaa, että miten nää meikit on tehty. Ja siis mä pyrin itekin keräilemään ei-eläintestattuja meikkejä, mutta siis mulla totta kai on eläintestattuja meikkejä, mä en voi sille mitään. Mä oon ostanut ne aikoja sitten, että koko ajan keräilen tässä ei-eläintestattuja meikkejä. Nää tuotteet ei ole testattu eläimillä, koska Iso-Britanniassa kosmetiikkatuotteiden eläinkokeilla testaaminen on ollut kiellettyä vuodesta 1997. Et toi on oikeesti hyvä ja mä tykkään siitä, että mä käytän tällä hetkellä naamassani meikkejä, jotka ei ole laittanut eläimiä kärsimään minun takia, että minä saan tehtyä nämä minun luomivärini. Tulee hyvä fiilis ja mulla on semmonen luontoa rakastava olo. Nyt mennään takaisin tähän meikkaamisen pariin. Nimittäin mä en laita meikkivoidetta, mutta mä laitan primerin. Niin mä laitan Miss Beauty Londonin tämmöstä liquid concealeria. Mutta katsoa vaan, että onko tää silleen oikeen sävyinen. Eihän kun nää lähetti näitä mulle, niin eihän ne voi tietää minkä sävyinen mun naama on. Tää on kyllä vähän tumma. Mä laitan Color Correctoria. Eli tää korjaa mun näitä värejä ja tää on niinku vihreä kynä. Ja mä oon halunnut tämmöstä, mutta koska mä en oo ikinä jaksanut ostaa, niin nyt minä sain tämmöisen. Ja tää korjaa niinku punaisia alueita, niin mä laitan tätä minun finnieni päälle. Ja mä en tiedä, pitääks näin niinku blendata. Sitten kun mä laitan concealeria, niin tämähän häivyttyy sit tästä. Ja tää on tarkoitettu niinku meikkivoiteen alle. Niin I understand. Oho, nyt tuli kyllä paljon. Sitten otan mun Beauty Blenderin ja levitän. Itse asiassa tää ei oo edes pahan värinen. Paitsi että tää on kyllä enemmän niinku, enemmän mun ihon värinen kuin semmonen korostusväri. Ei vitsi, mun on pakko laittaa mun oma concealeri vähän sekaan. Eli mä vähän niinku huijaan nyt tässä. Mutta mä nyt häivytän nää mitä mä laitoin. Tää niinku käy tohon mun otsaan ja varmaan niinku leuan alueelle. Mut ei silmiä alle, koska tää on todella tummaa. Mut ainakin ne vihreät alueet hävis silleen. No niin, nyt looking good. Mun mielestä tää näyttää aika kovalta. Tää oli hyvä, kun mä sanoin, että joo, että sit tarttuu naamaan bruna. Mut mä levitin tää concealeria niin paljon, että musta tuntuu, että ei kyllä mikään bruna tartu. Nyt laitetaan puuteria ja mä oon oottanut niin kauan, että mä saan uutta peikkauspuuteria, koska mä en oo jaksanut mennä oikeesti ostamaan. Mä en tiedä, mikä siinä on, mut se on niin suuri harppaus saada ostettua uusi. Ja laitan vaan mun silmien alle. Wow. Siis kaikilla on aina niin nätisti ne laitettu kasvoille. Mun näyttää tältä. mä unohdin kertoa, mitä mä teen. Mä käytän Miss Beauty Londonin... Mä en tiedä, miksi mä sanon ton merkin koko ajan, koska kaikki tietää, mitä merkkiä mä käytän. Mä käytän tätä Ready, Set, Go. Setting powderia mun muualle kasvoihin. Tää tuoksuu ihan sika hyvältä. No niin, nyt otetaan nämä pois. Miks tästä tulee valkoinen mun niin kasvoista? Sä oot valkoisen mun värinen muutenkin. Tuuks sä syömään? Jaa! Mua kutsutaan syömään. Ja te ei edes tiedä, että mä meikkaan tällä hetkellä. Tää puuteri ei lähe. Siis mä en oo käyttänyt meikkauspuuteria varmaan viime vuonna. En oo tänä vuonna varmaan käyttänyt kertaakaan Mä en osaa puhua! Mä en oo käyttänyt kertaakaan tänä vuonna meikkauspuuteria. Ja sitten, koska minä en omista muita siveltimiä, niin laitamme kuule contourin samalla siveltimellä. Ja me käytetään Contour Blush and Highlight Trio. Ja siis tästä mä olin kaikista eniten innoissaan, kun mä näin tän. Mä pelottaa, että tää on tosi niinku vahvaa. Ja loppui juuri akku, kun aloin tekemään contouria, niin ja se näyttää tällä hetkellä aivan järkyttävältä. Koska en kerännyt tehdä, mutta toi näyttää kyllä aika pahalta tossa. En ole tottunut näin voimakkaisiin kontoureihin, herran jestas. Sharpataan se ja tehdään siitä vähän paremmin muuta. Näin, ja koska me halutaan vähän näyttää auringossa palaneilta, koska olemme suomalaisia. Mä en tiedä, miksi puhun monikossa. Ja otetaan taas tällä samalla siveltimellä tämmöistä Miss Beauty Londonin vuoskipunaa. Ja mä tykkään tästä sävystä. Mä en kyllä ihan ole varma, kummasta tykkää enemmän. Mä tykkään ne paljon laittaa poskipunaa. Ja laitan nenän päälle. Tää on tämmönen pakkohymy.
sitten laitamme kulmakarvani, ja tää oli luonnollisempi meikki, niin me ei tehdä meidän kulmakarvoja silleen tosi sharpiksi kulmakynällä tai deep brownilla, vaan me laitetaan tämmöstä. Mulla ei ikinä ollut tämmöstä. Voin pelottaa, onkohan tää oikein sävystä. Eka kertaa ikinä mä käytän tämmöstä liquid. Ja tätä niinku laitetaan ja sit se blendataan. Niin eka mä testaan nenään. Wow! Tää on siisti! Mun pelottaa, että tää ei onnistu. Sitten laitamme setting sprayta, mutta tämä ei ole Miss Beauty Londonin. Tai he eivät lähettäneet minulle sitä. Täällä ruiskutamme setting sprayta. False Lash Effect maskara. Ja sitten XXL Volume maskara. Toi niinku pituutta. Ei oo silleen niinku tosi huomattava ero. Mut kyllä niinku toi on paljon parempi, että on ripsiväriä. Sitten laitetaan huulet. Me ekana rajataan mun huulet tämmöisellä Miss Beauty Londonin huultarajauskynällä. Ja mä tosi harvoin teen huulet, mut tänään testataan. Ja siis mä katoin tää savi mun mielestä natsaa ihan hyvin. Ja nyt laitamme tätä. Ja näin ei oo siis oikeestaan saman väristä ollenkaan nää huulet rajauskynä ja tää, mut nobody know. Mä tykkään tästä, mut sopiiks tää mulle? Onks nää huulet liian pinkit? Mä laitan tähän nyt päälle Miss Beauty Londonin lipstickiä sävyssä 374 Shimmer Glimmer. Mä kokeilen, miltä näyttää. Kun mun naama on valmis, niin mä laitetaan highlighteria over my body. Laitan tohon. Tohon. Look at this glow. Oh my god. Mä tein tätä video varmaan 3 tuntia, mutta now I'm ready. Ja toivottavasti tykkäsit tästä meikistä ja kommentoi tonne, jännittääkö seuraavalle luokalle meneminen. Me siirrytte sitten ala-asteelta yläasteelle tai yläasteen lukioon tai se valmistut tai jotain. Kommentoi. Nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian salissa. Moi moi! Shine bright like a diamond. Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Y'all know where to go, stuck inside his prison cell.